Nyt me testataan kuka meistä selviää Bean Boozlesta. Ja kuka oksentaa ensimmäisen. Oikeesti jännittää. Mansikka tai jotain todella tuulista. Okei, joo. Tää ei oo ainakaan mansikkaa, tää on jotain ihan vitsin tuulista. Tää on meillä bubblegum tai hammastahna. Bubblegum, okei. On vaihtoehtona päärynä tai räkää nenästä. Mä oikeesti en kestä, jos tää on joku paska. Päärynä. Toi maistuu oikeesti ihan vitsin. No. Oli mansikka tai... Ei oo! Nyt mä toivon, että mä saan jotain hyvää. Oh my god, taas! Mä toivon, että tää on päärynä. Toi oli varmaan päärynä. Bubblegum tai hammastahna. Se ei oo bubblegum. Se on ihan joku. Nyt bubblegum tai hammastahna. Tää on varmaan hammastahna, mutta toi on ok. Tulee banaani tai sitten mustekala. Ja banaani. Jotain tuulista tai sitten... Joo. Musta tuntuu, että on jotain tuulista. Toi on mansikka. No tää oli part 1 ja kirjoittakaa kommenteihin, jos te haluatte part 2.